Hereillä heti sitten. Kädet ylhäällä ja hereillä nyt. Hyvä. Heti irti sit sieltä tai sit jäät kiinni, mut kunnolla irti sit jos puikkaat sinne. Vastaa tuohon sitten. Rohkeasti vaan. Painosta. Rohkeasti vaan, Emil. Hyvä oli poisotto. Noin. Painosta. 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 Vedä vastaan. Hyvä, painosta. Sikko painosta, älä pääs pois sitä sieltä. Ylös vaan. Alussa homma on täysin. 46 sekuntia ja mikään hätä. Tarvit yhden pisteen sieltä ihan rauhassa. Etäisyys. Kädet ylhäällä. Noin, valmistele itseeseen. Mas, включайся. No! Omalla tekniikalla rohkeasti. С ноги, подсеки. Ja jalkaperäisin sitten, jos sä puikkaat siitä. 10 sekuntia. Nyt vaan hereillä, ettei se saa pistettä. Rohkeasti hae sitä nyt kertaa. Hyvä. Viivalle. Ну, Армат. 5-0 выиграл. Вот, это, наверное.